Anteeksi, mutta olisin kiinnostunut kuulemaan ajatuksiasi. Haluaisin sinun maistaa tätä ruokaa. Se on hyvää yhdellä haukulla. Versus. Haluaisin sinun maistavan. Haluaisin tietää, mitä aineksia on mukana. En voi syödä nilviäisiä. Allergiani ei siedä niitä. Alkupomon loppu. Tämä on valkolihaista kalaa. Kalan nimi on flounder. Se on asparagusviipaloitu ja väliin jauhettu rapuliha, joka on höyrystetty pudingin muotoon. Ei sisällä nilviäisiä. Se on upeaa. Mutta odota hetki. Onko sinulla mitään ongelmaa, jos otan toisen suupalan kastikkeesta? Kastikkeessa on hienovarainen tuoksu. Oletan, että olet lisännyt kermaa. Ja muita ainesosia simpukkapastalle. Se on sääli. Se on sisällä kastike, kuten ajattelin. Kengäsi koko on 27 senttimetriä. Kiitos, Voitko että katsoit nousta loppuun ylös, asti. jos ei ole liikaa vaivaa. Varo, ettei jalka, joka on haavoittunut aseella ja jonka pituus on 181 senttimetriä, aukea liikaa. Paino on tasan 72 kiloa, vaatteeni koko on 52 ja kellon hihnassa käytän toista reikää. Mielenkiintoista. En usko, että voisin syödä tuota ruokaa, mutta tunnistit kastikkeessa olevan kampasimpukan maun. Sinulla taitaa olla samanlainen makuaisti kuin minulla. Mielenkiintoista. Mitä ihmettä? Putsimp, mitä haluat sanoa? En ole vielä nähnyt kykyjäni. Vaikka täällä on joku, joka on lähestynyt tänne vähitellen. Haluan olla hyödyllinen sinulle. Mitä Kiitos, minun että katsoit pitäisi videon. Ei auta. Se on kenties ihan hyväksi niin.